mitä sä tekisit, jos sulla olisi vaikka kuukausi lomaa, siis silleen jostain syystä olisi pakko, että sä et saisi tehdä ennäs töitä, mitä tapahtuisi? No mä katsoisin Paavo Pesusientä ja säveltäisin uuden albumin. Eli työtä? Ei se työtä. Tavallaan. Tavallaan, mutta kaikkihan on tavallaan. Mun mielestä toi musiikin tekeminen on hirveän hauskaa. Se on mulla lomaa. Ei välttämättä sen esittäminen aina tai sen äänittäminen, mutta se itse niin kuin luovat prosessi, niin se on aina helvetin hauskaa. Se vie mun ajatukset pois Sonaran laskuista. Kun aloit ja aloitte Dark Lightia tekemään, mikä oli tavoite? No siis tavoite silloin kun aloittiin äänittämään oli ikään kuin saada Timo K. mukaan Elvis Presley samaan valokuvaan. Et siihen pyrittiin, et saataisiin sitä suomalaista niinku synkistelyä. Tiedätkö, et saa niinku tavallaan niinku rakennettu sinne Frankensteinin hirviön, että se olisi niin kuin Andy McCoyn hampaat ja ne vanhat hampaat ja syrjäveljeksien varpaat ja Tiina Vuorinen siihen väliin. No jos mietit Greatest Love Songsia ja Dark Lightia, niin mikä niiden tekemisissä, mikä on samanlaista ja mikä taas ei? No toi me tehtiin Hiilenkaan toi Love Metal, se on semmonen niin kuin, me haluttiin tehdä semmonen niin kuin vähän Seisari 70-luku henkinen lätty. Ja se muista sen, että olin, kun me tehtiin sitä levyä, mä olin koko ajan kuumeessa. Mulla on niinku 2 kuukautta sellainen stressikuume. Koko ajan sellaista niinku 3.7.5-3.8. Tuli koko ajan sille ihan veks. Ja sitten se tuli aika psykedeellinen. Ja sitten uusi on silleen, että mä kelasin, että olisi niinku Ahton Babyn ja Black Sabbathin niinku Sabbathin sekoitus tavallaan. Että tossa olisi niinku, että on isoja kitarariffejä, mutta silti niinku kaikki on hirveän isoa. Et se on sama ja eri. Mä tehdään ihan samaa paskaa. Mä oon niinku ACDC. Mulla on niinku pippuri pihvi, mut vähän erilaisella hillolla. Sitten toi nimi Dark Light, oliko itsestään selvä valinta jossain vaiheessa ja oliko paljon työnimiä vaiheessa? Mä ajattelin sitä, että mä haluan vaan katsoa, kuinka monta lehteä käyttää pimeätä valoa termiin. Se on vaan se niinku kiva suomenkielinen niinku vittuilu tavallaan mun niinku mielipuolisuudesta. Ja sitten se, että alun perin levynimi piti olla In the Night Shall Be Done, mikä mä kelasin, että se on niinku enempi Zeppeliniä ja se on enempi semmoinen niinku runollinen, mut sit ajateltiin sitä, että kun toi tulee ekaa kertaa, toi tulee olemaan levy niinku Japanissa ja sit Ausseis, sit Amerikois, niin se on helvetin hyvä, että se on helvetin lyhyt. Ja me kelottiin niinku, että him, Dark Light, se on niin simppeliä kieltä, että se on helppo muistaa. Ja sit sehän on ihan niin sama kuin kuvaakin teitä. Niin, no sehän on sitten, mitä me ollaan aikaisemmin tehty, kiitos. Ja että on aina niitä kontrasteja ikään kuin. Eli miksaaja Andy Wallacehan vaihtui käsittääkseni, jos olen lukenut oikein englantilaisia lehtiä. Ja syynä oli se, että halusit enemmän skandinaavista soundia kai, ja ainakin myös lehtien mukaan. Sillä, että sanotaan, että Andy Wallace on tehnyt vitusti levyä, mitä mä rakastan. On helvetin, se on Nirvana Nevermind kaikki, mutta se otti sen meidän materiaalin ja se hävitti siitä sen melankolian. Mä en tiedä miten.
koska niinku saunas vitu hyvältä, mutta saunas semmoiselta niinku radioystävälliseltä Amerikan rockelta. Eli se on ihan niinku balanssikela, ja kun me ei olla sitä, me halutaan sotia sitä vastaan, niin, tota, niin me päädyttiin sieltä toi Tim Palmer messiin, ja me, tota, siksi venähtikin toi reissu, että tehtiin sitä vähän pidempään. Ei mitään niinku paskaa Andyn suhtaan, että se on ihan törkeä hyvä pro. Mutta se on silleen vaikea, että jos on tilanne, että sä meidät kuuntelee jotain kappaletta studioon, mitä se on tehnyt muutamia tunteja, ja tota, ja sit saunaa vitu hyvältä, mutta se ei saunaa oikealta, niin sä et voi sanoa, että se ei ole siitä kiinni, että on basso liian hiljaa tai kitara liian hiljaa tai muuta, vaan tota, se vaan se menetti sen, se menetti wigwamin, tiedätkö? Ja se menetti niin kuin tasavallan presidentin. Se menetti sen niin kuin Pedro Hietasen. Mitä se pitää kuitenkin olla? Olette soittanut vähän wigwamia sille, tai ehkä soitittekin. Yritettiin, mutta sitten se lähti vain juoksien pois sieltä studiosta. No, sanotuksesta ainakin se, että tota, mikä on tämän levyn viesti kuulijoille, vai onko siellä sellaista sanotuksessa? Tämä on mun mielestä niin kuin äärimmäisen poliittinen levy, mutta on niin kuin sydämen politiikkaa. Et maailmassahan tapahtuu koko ajan kaikkia ihmeellisiä asioita, mutta jokainen tulkitsee ne oman sydämensä, oman mielensä kautta, ja siitä se on lähinnä kertoo kuin, niin kuin levy. Siinä on sillä tavalla tematiikkaa, mutta sanotaan, että Drunken Shadows voisi olla vihreiden vaalilaulu. Onko sanoitusten tekeminen helpompaa vai vaikeampaa nykyään? No, meillä on kyllä äänestää halosta, mutta tota, sanotuksesta on, no vaikeahan se on, kun ei ole syntynyt englannin, niin kuin englantia puhuvassa perheessä, niin se on niin kuin, aina se on haaste, mutta se on kiva haaste. Se oli kiva mun mielestä, siinä ei ollut mitään niin kuin ongelmaa sillä tavalla, että se on kiva tehdä tuommoista niin kuin vähän paskaa niin kuin goottimenaa. Käyttää tavallaan Jyrki Kuusisen niin kuin jämät.